Yritäpä silleen, että se pysäyttää aina tai joka lähtee erille, että se sen hakisi aina. Jos se lähtee poikkeet tästä laumasta, niin aina haet sen ensimmäisenä. Joo. Kokeile. Silmää. Vieraat eläimet. Niin ja vieraat eläimet. Niin. Mutta tämä niinku, toi onneksi tämä niinku, ainakaan vielä on kiinni jäänyt silmistä. Joo. Ainakaan pahasti se on. Meneekö se aijareun asti? Niin, niin hyvä. Sun pitäisi saada aijasta irti noilla. Hyvä, jees! Loistava. Luulen, että sinne ei ole suuntia, mutta kyllä sillä jonkinlaista. Nyt lähtee.